No niin, Jimi Heikkinen, miltä se homma vaikuttaa? No, tämähän niinku huomaat, niin olemme tässä alkuvaiheessa ja Doksa sille levittää nyt makkaran tuoksua, että saamme toriin täyteen hyviä tuoksia. Huomenta. Tässä on sitten tuoretta vohvelia tarjolla. No niin, Mikko, mitäs meillä täällä on tarjolla? Meillä on tulossa suomalaiseen perinteisen kuuluvia makkaroita. Kahvia totta kai ja vohvelia paistellaan. Ja... Doksa, saako vohvelia kukaan? Totta kai saa. No niin, siinä on ensimmäiset vohvelit ja makkarat myyty, eikö ole, Doks? Siellä Roope syö koe palaa, näin sanottu. Mille maistuu, Roope? Hyvä vohveli. Lähemmästuu. Minä en yleensä tämmöisiä syö, mutta nyt on ihan poikkeuksena otin tämän vohvelin. Joo. Doksa, kyllä se maistuu. Se on kiva kuulla, että maistuu. Ja jymykahvi on makkaraa, vohvelia, kahvia, vanituotteita, DNA-liittymiä, spekulointia, arpajaisia. No niin, Jarmo Heikkinen. Miten se on lauantaa-aamu lähtenyt täällä toripäivillä käyntiin? Just tässä käynnistelen vasta, että aamun palalla. Kaffe, vohveli, sitten maukasta makkaraa. Kyllä, toimii. Tuohon katsoa täällä, minkälaiset vohvelit on pojelma. Meillähän löytyy loistava vohveli, siinä mansikkahillot, kermamahdot, sit kahvi. Hiekkusen kun ilma tästä rupee kirkastumaan, niin tähän tästä tulee loistava päivä. Hyvältä näyttää. Tuo on ihan kiva ilma. Kyllä. On, no niin, Sotkamo Jymy, Jaakko Heikkinen, miltäs näyttää toripäivien meininki? Aika sateiselta, mutta kyllä tänne on muutama paikallekin tullut. Mitäs sitä tuli ostoskeltua siinä? Ostin sen aamupalan paketin, eli vohvelin, makkara ja kahvi ja vettä. Elikkä perus lauantaisetti. Kyllä. Kyllä. Tällä päivällä lähtee hyvin käyntiin. Miltäs muuten näyttää ilmapiiri täällä? Kyllä täällä on Jymy kahviossa. Hyvä ilmapiiri täällä ja täällä on asiakkaita ihan mukavasti. Se on oikein ja tästä ilmeisesti suoraan harjoituksiin seuraavaksi. Joo, harjoituksiin tästä. Hyvä aloittaa päivä tällä torin tapahtumalla. Ja huomenna vimpelin kaatoon. Kyllä. No niin, Mikko Korhonen ja Jimi Heikkinen. Summa summarum tästä päivästä, että oliko tapahtuma sukseen vai flop? 1-2 tapahtuma oli 2-1, elikkä vähän meni loistavasti. Tavara loppu keskittiin, että ensi kerralla vaan auto vähän isommilla määrillä. Joudumme myymään ei-oota, joka ei ole kovinkaan yleistä. Varsinkaan tällä säällä, vettä sataa. Paikkahan meillä oli mainittu. Mitä olette yleisesti näin ilmapiiristä mieltä, että minkälainen täällä oli atmosfääri niin sanotusti? Ilmapiiri oli loistava ja kainuullisia ihmisiä pitää lähestyä tosi kovasti. Meillä jäi tämä vetonala käyttämättä, eli Nalle ei tällä kertaa vierailla. Ehkä ensi kerralla. Todellakin. Kyllä.